2 contre 7,45 m, conjointement à Heike Drechsler, l'Allemande de l'Est, et à l'Américaine. Se tulos ei nyt ole ihan vaatimaton, kyllä sinne loikkia pitää. Ja kyllä loikitaankin. Ja valkoinen lippu. Nyt on pitkä hyppy, nyt on nimittäin maailmanennätys todella lähellä. Pitää muistaa siis, että Anna Birjukovan maailmanennätys on 15.09. Hän on ainoa nainen maailmassa, joka on hypännyt ulkona yli 15 metrin ja ei osu askel edes kunnolla kohdalleen, mutta Kravets pomppii tosi komeasti. Tuohan on maailman. Edwards ei tyytynyt vielä tähän huipputulokseen. Ja hurja hyppy jälleen, hänhän parantaa. Tämä on pitempi kuin se edellinen. Tämä on pitempi. 18-16 ensimmäisellä ja nyt toinen hyppy. 29. No niin, Maailmanennätys. 29 toinen. On kakkosena 8,54. 37 senttiä. Suurtamestaria perässä, mutta nyt tuli pitkä potku. Nyt tuli pitkä potku. Jännitys on kovaa. 8,95 maailman ennätys.